No niin, tervetuloa Raffen Season 2 ensimmäiseen motovlogiin. Tänään testataan uusia mikkisetuppeja tossa vanhasta kypärästä, tai siitä mitä mä viime kaudella käytin motovlogaukseen, niin siitä on toi Bojan mikki irrotettu ja pistetty tähän X-Lightin kypärää sitten sisälle. Ja aikaisemminhan mulla meni GoProhon suoraan adapterin kautta mikkiliitäntä, mutta nyt on testauksessa, menee tohon Zoom H1 käsinauhuriin sitten suoraan tää mikrofoni, joten katsotaan minkälaista settiä on tullut laitettua ja toivottavasti toimii. Kotota lähtiessä otin noin automaattiset äänitasojen säädöt pois, pistin manuaalisesti tohon omat säädöt sitten ja koitin siinä nyt lähtes vähän huutaa, ettei tietyt rajat ylity, joten usko ja toivo on kova, että tämäkin motovlog sitten onnistuu. Ja jos tosta edestä toi mikki ottaa tota särinää, niin se on toi mittari etukate. Yritin viime vuonna sitä takukorjauttaa, mutta eivät saaneet sitä selvitettyä. Siellä on jotain fyllinkeä laitettu. Täytyy käydä uudestaan tänä vuonna, kun tulee 12 tonnin huolto sitten, niin sinne tyrkyttää, että laittakahan särinät ja värinät pois, ettei noin pitkässä ajossa ja motovlogissa varsinkin tosi rasittavaa kuunnella sieltä puheen ja muiden taustalta, niin kauheita surpatusta. Ja jos tohon kameralle taltioituu, niin nykyään noin vaihteiden vaihdot, niin sanotut kytkinpommit menee paljon paremmin, ei tuu pidätettyä sitä kytkintä pohjassa. Silloin ihan alussa aloittelijan virhe oli se, että laittoi kytkimen pohjaan ja päästi sen hitaasti. Ja sieltä tuli joiltakin katsojilta kommentteja ja vihjeitakin, kiitos, miten sen lähtee korjaa pois. Ei ole pitemmän päälle koneelle hyväksi ottaa jotenkin vastaan sieltä. En ole niin perehtynyt, vaikka niitä videoita kattelin, mutta jos tunnistat aloittelijana samanlaisen taipumuksen, että kytkintä päästellään hitaasti ylöspäin, niin kannattaa pikimmiten korjata ja totutella toisenlaiseen ajotyyliin, niin on sitten pitemmän päälle moottoripyörän koneelle sitten vähän käyttöystävällisempää. Mennäänpä tästä jo Pirkkalan näitä teollisuusalueita. Ja pakoäänille tulee kans oma mikki. Sitä mä jo Akran laito, eli Akra-pöntön jälkeen tuli vähän testailtua. Mutta nyt kun se käsinauhurin on tuolla mulla just tässä puheen nauhoitteena päällä, niin mulla on
Rode-mikki sitten valmiina siihenkin, ja olisi tarkoitus iskeä se sitten kännykkää kiinni ja kännykällä nauhoittaa mahdollisesti, tai sitten hommaa toinen käsinauhuri ja pistää se tonne omille paikalle sitten nauhoittaa. Tietysti Manamon ja muut SAF Method käyttäjät laittaa tonne reppuun ja sieltä sitten ottavat noin maukkaat äänet, jotka tekee tietysti Motologista paljon miellyttävämpää. Yllättävän leveitä kaarroksia on tossa. Välillä miettiikö jossain mökkitiellä vetää. No autolla tuli sitä harrastettua, että yllättävän jyrkkiä mutkia oli, niin, tai on edelleen. Niin autoillessa tuli otettua sieltä sisäkurvin puolelta, vaikka se meni vastaan tulevien kaistan puolelta. Sitä ei silleen autoillessa, kun vielä ei kortti ollut, niin tullut ajatelleeksi, että se, että jos tulee toinen auto, niin se on helkotimoinen väistöliike ruljassi, sekin sitten lähtee. Ettei tule törmäystä, mutta miettii motoristi, niin siinä on sisäkurviin leikkaavalle motoristille niin aikamoinen pala taidon näyte, kun miettii, että auto tulee omalla kaistalla sisäkurvissa vastaan ja vaihtoehtona on joko pöpelikköä tai sitten autokeulaa, mitä ei mielellään, tai sitten ulkokurvista, mistä sitä tietää, että meneekö yli vai pitkäksi, et jää siinä tilanteessa aikamoinen taidon näyte, ja kyse jostain tuhansista sadasosa sekunneista, niin se oli äkäinen. Moottoripyörä yllätti kuljettaja. Se on tosi rasittava. Kun painaa tosta, niin heti loppuu sille, että nautinnollista ajaa, mutta ei, kuunnellaan nyt vähän aikaa.